Morjens, talo Markus, ja tänään puhutaan jääkaudesta. Reilu 100 000 vuotta sitten ilmasto viileni sen verran, että Norjan Skandien vuoristolla alkoi muodostua jäätikkö nopeammin kuin sitä ehti sulaa pois. Tämä jäätikkö levisi, se peitti koko Norjan, Ruotsin ja lopulta Suomen. Ja sitä kutsuttiin mannerjääksi, se oli parhaimmillaan semmoinen 2-3 kilometriä paksu. Mannerjää muotoili uudestaan Suomen maaperän kokonaan ja jätti jälkensä myös meidän graniitin kovan peruskallioon. Noin 11 000 vuotta sitten jääkausi päättyi. Se tarkoittaa sitä, että ilmasto lämpeni sen verran, että sitä jäätikkö rupesi sulamaan joka vuosi enemmän kuin sitä puski lisää vuoristosta. Voidaan sanoa, että jäätikkö vetäytyi, mutta jäätikköhän ei peruuta minnekään. Se tarkoitti vain, että sitä suli enemmän kuin sitä tuli sieltä lisää. Nyt me lähdetään Paraisille Seilin saarelle katsomaan, mitä jääkauden jälki löytyy ja mitä muuta kivaa siellä on. Nyt mennään. No niin, monen mutkan kautta päästiin nyt lopulta tänne Seilin myyttiselle Silokalliolle. Nyt mennään tutkimaan jääkauden jälkiin. Nyt ollaan täällä ihan parhaalla herkkupaikalla ja nyt kun te katsotte tätä kallion pintaa, niin näette tämmösiä kaaria. Nämä on niin sanottuja pirstekaarteita. Ja sitten näette siinä myös tämmösiä yhdensuuntaisia viiruja, nämä on nimeltään uurteita. Ne on muodostunut, kun jää on kulkenut tästä ja jään alla on ollut erikokoista kiveä, mikä on raapinut näitä, eli ne menee jäätikön kulkusuunnan mukaisesti. Jää itsessään ei pysty näitä tekemään, koska jää on pehmeämpää kuin kivi, mutta kun siellä on mannerjää alla ollut kiviainesta, niin se on kuluttanut nämä tähän kallioon. Sitten näette tästä tämmöisiä kaarevimuodostumia, ne on niin sanottuja sirppimurroksia. Ne on muodostunut sillä tavalla, että kalliossa on ollut pieni epätasaisuuksia ja se jää on ottanut kiinni niihin. Ja kun se jäätikkö on painanut näitä kohtia, niin on muodostunut niin sanottu leikkausrasitus, jolloin kallion pinnasto murtunut palasiin. Nämä on kaarevia samalla tavalla kuin pirstekaarteet, mutta nämä on vähän syvempiä. Ja jos te katsotte näitä, niin huomaatte, että pirstekaarteet aukeaa tänne päin, eli sinne suuntaan, mihin jäätikkö on kulkenut. Nämä sirppimurrokset taas aukeaa tonne päin, eli suuntaan, josta jäätikkö on tullut. No niin, tämä ei ollut kuitenkaan mitään verrattuna siihen, mitä mä nyt näytän teille. Eli noin mun äsken näyttämät jäljet on muodostunut jääkauden aikana, eli noin viimeisen 100 000 vuoden aikana. Tämä, mikä mä nyt näytän teille, on muodostunut 1,5–2 miljardia vuotta sitten. Vajaa 2 miljardia vuotta sitten tässä on poimuttunut Svekofennidien vuoristo. Ja tämäkin kallio, jonka päällä mä seison, on ollut äärimmäisessä kuumuudessa ja paineessa. Kallion tämä puoli on painunut tonne päin ja kallion tämä puoli on painunut tonne päin. Loput kallio on haljennut tästä, nämä osat on päässyt liikahtamaan. Niiden väli on jäänyt halkeamaan ja se on täyttynyt sulalla kiviaineksella. Ja nämä on hiukan venähtänyt tästä nämä halkeamispinnat. Sitten se on lopulta kovettunut tähän ja nyt me voidaan vielä noin 2 miljardia vuotta myöhemmin nähdä se. Tämä on voinut tapahtua useassa vaiheessa, useiden satojen miljoonien vuosien kuluessa. Kallio on siitä jännä, että kun sitä vähän kastelee, niin siinä näkyy nämä merkit selkeämmin. Nyt kokeillaan tätä tekniikkaa. Noni, sitten tulee kourut ja uurteet nätisti näkyvillä. Hyvä. Eli tästä näette jäätikön kulkusuunnan mukaisia uurteita. Niitä kulkee tässä. Uurteiden lisäksi näette tämmöisiä syvempiä kulutusjälkiä. Niitä kutsutaan kouruiksi. Ne on muodostunut samalla tavalla kuin uurteet, mutta siinä on ollut enemmän kiviainesta jää ja kallion välissä.
Tässä on hyvin selkeä sileäpiirteinen kouru. No, sit tästä näette myös näin päin meneviä viiruja. No, mitäs ihmet se sit meinaa? No, se ei liity jääkauteen mitenkään, vaan se liittyy tämän itse kallioperän menneisyyteen. Eli silloin noin pari miljardia vuotta sitten, kun svekofinnidit poimuttu, niin kuin mä sanoin, tässä on ollut äärimmäinen paine ja lämpötila. Ja tämän kallion itsensä mineraalit on silloin järjestäytynyt tälle yhdensuuntaisesti. Tässä ne on aika suorassa eikä kauheasti mutkittele, ja sehän saattaa hämätä jääkausitutkijaa. Hyvä, tässä on meillä simpukka murros. Eli jää on tullut täältä, painanut kallioa, vähän niin kuin sirppimurroksessa, painanut sitä riittävän kovaa, että siitä on ohjannut tuommoiset kaksi aika isoa murkulaa irti. No nyt tää on kauhean tämmönen pehmeä muodoiltaan tää kuoppa, että mistä me nyt tiedetään, että se on sellainen. No, ainakin tässä näkyy tämmönen selvä kaari. Elikkä tässä on tapahtunut jonkunnäköinen halkeaminen kauan sitten. Ja se viittaa vahvasti siihen, että on juurikin sellainen simpukkamurros. Myöhemmin se on tietenkin kulunut vähän tommoseksi sileämmäksi, jää on sitä pyyhkinyt ja niin edelleen. Morjens, nyt meillä on teille todellinen spesiaali. Ollaan tultu tänne seiliin niin sanotulle kirkkokallioille, hiukan tulee vettä, vähän jouduttiin kastumaan, mutta me todettiin näin, että jos Alfred Russel Wallace pystyi kartoittamaan Malesian saaristoa eläimistöä 1800-luvun teknologialla, niin me pystytään tekemään teille yksi bonus, vaikka vähän sataa. Hyvä, mitäs me katsotaan? Tästä näette Turun saariston. Se on yllättävän litteä, eikö se olekin? Mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että kun vajaa pari miljardia vuotta sitten tähän on poimuttunut Fennoskandian vuoristo, niin sen jälkeen, noin 2 miljardin vuoden aikana, kaikki pehmeämmät kivilajit on kuluneet eroosion takia pois tästä. Mitä on eroosio? No, tähän sataa vettä, siitä liukenee aina hiukan kiveä, suola kiteytyy kallion huokosiin, vesi jäätyy kallion huokosiin ja poksauttelee irti sitä murua siitä pinnasta. Eroosio on äärimmäisen hidasta tämmöisellä kalliolla. Tämä kallio, mikä me nyt nähdään, niin eroosio kuluttaa sitä semmoisella vauhdilla, että 1000 vuoden aikana se mitataan millimetreissä. Pehmeät kivilajit on kulunut pois, jäljelle on jäänyt kovemmat ja ne muodostaa tämän niin sanotun peneplaanin, tämän varsin litteän saariston, mikä me nähdään tässä tänä päivänä. Urpiaiset ääntelee. Moi moi! Aika hyvät hermot. No niin, seili viikonloppu ohi, jääkausi on dokumentoitu. Nähtiin pupuja ja kauriita ja kaiken näköistä kivaa. Toivottavasti tekin opitte jotain. Nähdään ensi kerralla ja kiitos mielenkiinnosta.